Joo. Yli 20 lämmintä ja huomenna lähdetään matkaan. Saakeli täällä on kuuma. Kävin hakkeen äsken hanskat tätä mun eniten vihaamaani väriä. Mutta kun ei ollut mustiakka oikeeta kokua. Ja edelliset on jo ihan kuolleita. Saapa nähdä miltä tää kuulostaa. Täällä tietenkin just nyt on järkyttävä vastatuuli. Silleen jännän vastatuuli, että se ei näy puissa, mutta se kuuluu. Ja varmasti kuuluu tähänkin. Joo, mä kävin tuolla Pohjois-Oulussa seikkailemassa Motonetissä ja Prismasta hain pinkkejä vaatelaastareita ja Motonetista sitten nämä hanskat. Sitten apteekista sai linolaa -20 €. Vastakin ison tuubin, niin voi kokeilla siitä täyttää niitä pikkutuubeja. Iso tuubi ei mahu mukaan. Tai varmaan mahtuisi, mutta en halua. Mutta jätään nyt sitten ihan toiselle puolelle käydä hakkeen vielä yksi USB-C-piua verkkokaupasta. Ja kyllä sen tietää, että kun nyt on tämmönen sää, niin se ei enää parin päivän päästä oo. Se on ihan varma se kop. Verkkokaupastakin haettu kaapeli. Olisin halunnut 0,5 metrin kaapeli, mutta siellä oli vaan tosi jäykkiä 0,5 metrin kunnon USB-C-kaapeleita. Mutta joo, kello on jo 10:07 illalla. Nopeaa menee taas aika. Ja aamulla tai aamupäivällä pitäisi lähteä matkaan. Juna taas lähtee joskus 0,5 päivän aikaan. Niin pitäisi varmaan vielä pakata ja käydä vielä jonkunlainen testilenkkikin ajamassa. Ja sitten pitäisi ottaa vielä niitä heijastinkuvia. Vähän heijastimia lisää. Tuolla näillä tulee kuuma. Ei varmaan pelkoa, että sitten itse ruska-aikana on ihan hirveän liian kuuma. Näyttää noin sadeennusteet tosiaan sellaiselta. Joo, mennäänpä kotiin pakkailemaan. No niin, täällä mennään taas. Pyörä pakattu. Ja matkalla rautatieasemalle. Tapanit mukaan tuli taas lähettyä hyvissä ajoin, eli 11 minuuttia ennen junan lähtöä kotoa. Vielä on aikaa semmonen 6 minuuttia. Ja tää on ihan saakelin kuuma. Tää on ihan oikeesti niin vaikeeta päättää, että millä vaatteella sitä lähtee. Mä nyt laitan pitkät vipsit. Ja kun mulla on aina ollut toiset vipsit mukana, mutta mä koskaan niitä käyttänyt, niin enpä ottanut nyt sitten. Säästyy vähän tilaa taas vähän. Viime vuonna ajoin lyhyillä ja irtolahkeilla. Niillä olisi varmaan selvinnyt tänäkin vuonna. Kun lämpötilan puolesta olisi ollut helppo valinta, olisi ollut niin paljon sadetta, että olisi silti mukava. Toisaalta vaikeammat saada kuivaksi. Mutta tuleekin täältäkin tää ei tule. Vielä 5 minuuttia junaan lähtöön. Junaa kohti Kouvolaa, missä on sitten hotelli varattu täksi yöksi. Huomenna sitten startti. Oletaanpa nyt sinne junaan, niin ei tuu kiire. Tuolla. Tuonne pitäisi vielä ehtiä. Tänne nää. Hetkinen tänne. Hetkinen. Missä? Eikö täällä ole taaskaan pyöräpaikkaa? No niin, sehän meni hienosti. Tää onkin vaunu 5 täällä ensimmäisenä. Mitäs paikkaa löytyi vaunu 1? Tässä olisi pyöräpaikka. Ihmettelin, että onko taas käynyt niin, että vaunussa 1 ei ole pyöräpaikkoja. Tuosta ne sillä on se. No niin, hieno. Sitten vaihdetaan kattoja.
Tuonne päähän sitten. Kiitos. Tänne näin. Tämä näyttää oikeammalta. 160 metriä matkaa. Kaikki nauhoitetaan. No niin, täällä on pyöräpaikka. No, se on siinä. Nyt tähän istuu. Siinä se istuu. Terve. Hyvää päivää. Mitä sulla on pyörä täälläkö? Ei, Tuolla. Mä en huomannut edes. Kuinka monesti on käynyt miettimään kävellä sun pyörästä ohi eikä huomannut sitä. Mä laitoin siihen voimasti. Onpa kyllä. Komiat renkaat. Oletko sä mitannut paljonko nää on oikeasti leveät? En. Se kiinnostus. Jos olisi jostakin löydät tenärin, niin Ei nyt tullut mukaan tosiaan. kaikenikäistä muuta, mutta Joo. ei tenärin. Nyt meillä on sitten 7 tuntia aikaa. Kyllä. Mitä sitä tekisi? Söis. Oikein. Mä vedän syödä. Oikein. Tämä on sopiva iso. Ei Joo, koske. tämä ei ole poskettama iso, mutta kaikenlaisia en ole koskaan ennen. Ai, sä et ole koskaan? Okei. En koskaan ole No näitä niin. maistanut täältä. Niin Ei muuta kuin yksi elämä riitti. Kyllä. Pois. Iso lihapulla-annos. Kyllä. Ja mitä mä tuossa äsken Jarille sanoinkin, kun me puhuttiin noista Riistrapin harnessista, niin siinä niin on se hihna, mikä tulee ympäri siitä etukautta ja se on se pikku klippi, missä on sitten metallissa sellainen pikkunen muovinen osa, minkä ympäri se strappi menee siinä lukossa, vai miksi sitä nyt sanoiskaan. Ja tänä aamulla kun mä pakkasin sitä, niin paching! Muovi lensi jonnekin mun tonne. Arkisto. Joo, todellakin. Se on mulla se pyörähuone on semmonen kaos oikeesti, kun se ei ole mitään, jos se tippuu tolleen. Se on musta osa ja vielä mustaa mattoa vasta ja siellä on niin paljon sitä rojua muutenkin, mutta onneksi se löytyi. Mutta se oli niinku, siis mä harvoin oikeesti kiroilen ääneen, mutta nyt myönnän, että niin kävi. Onneksi se löytyi. Mutta joo, pihalullia. Kouvola. Heti poliisit vastassa. Sitten varmaan hotellilla. Otan nauhoitus päälle. Mullahan tää löytää missä me ollaan. Ei olla vielä ihan tuolla. Ja täällähän on muitakin. Oletko sä menossa pyöräilemään jonnekin? Joo, morjes! Morjesta. Kouvola. Ja heti ensimmäisenä pizza-automaatti, arvosana on 4,5. Jaha, täällä on pakollinen kääntyminen oikealle. Kiitos vaan Kouvola. Täältä löytyy jo muitakin. Sitten jopa monta sataa metriä hotellille. Siinä on teille avaimet. Joo. Kakkoskerros. Hyvä. Täällä on sinne portaita. Pääsee portaitakin. Yes. Ja onko tää ykkönen, että se on vain yhdet portaat ylös? Kyllä. Yes. Sinne siis. Se katsoo sen korvan. Niin, tulkaa sitten täältä sitten. Voin mä päästä sut oikeesti hissiin. Tää ei oo sormitunturi. Mutta hyvä treenata. Tänne sitten. Mikä se on mukavampaa, kun vapaa rattaa se riitishotellin päälle. Te huudatte minun vapauttaa. Vaikea. Ja tänne sitten. Onko se hyvä? Tämmönen huone. Nyt sitten tänne pyörät ja lähdetään etsiä ruokaa. No niin, ne on syöty. Ja ollaan täällä Kouvola iltaelämässä.
Onko täällä ketään missä? Kyllä, täällä muutamia ihmisiä, jotka niinku... Missä? Kulkutauti ei oo vienyt kaikkia. No, mikä se on Jari sun mielipide Kouvolasta tämän lyhyen otannan perusteella? Olen samaa mieltä. Joo. Kuuma lomakohde. Joo. Täällä on suihkulähteitä. Tää on se ajoitushomma. Miksei jo kastelisi itseään jo nyt? No joo, siis aika betoninen ja kivinen paikka. On tänne nyt yritetty vähän istuttaa jotakin. Joo, lähdetäänpä hotellille ja katsotaan ehditäänkö me vielä käymään saunassa vai ei. Se on umpipian merkki tuolla vasemmalla, se olisi kyllä houkutellut. No olihan tämä umpikujan merkkikin, niin pakkohan sinun päästä läpi.